Kupsin paluun pääsarjatasolle perustui tasaiseen joukkueeseen ja erinomaiseen puolustukseen. Alkavalle kaudelle joukkue uudistui 7 pelaajalla ja keskuspuolustuskin koki rajuja muutoksia. Topparin tontille valmentajansa Pekonen on löytänyt Sparta Prahan riveistä tutun Rudolf Matan. 32-vuotiailla Slovakilla on kokemusta mestarien liigasta saakka ja Matta on Pekosen mukaan oiva vahvistus joukkueen suosimalle suunnanmuutospelille. Kurinalainen puolustuspeli ja sitten pystytään niin kuin nopeasti vaihtamaan hyökkäyksestä puolustukseen ja puolustuksesta hyökkäykseen. Yhden sanalla ehkä jääkiekosta tutumpi, että suunnanmuutospeli pitää olla hyvää, että pystytään niin kuin lähtemään nopeasti tai vaihtamaan nopeasti niin kuin hyökkäyksen ja puolustuksen välillä tilanteita. No, jos vertaat viime kauden nousijajoukkoa, että nyt tuolla takana pallottelevaa, niin minkälaisia eroja löytyy? No ehkä, että meillä on, niin kuin pitäisikin olla, niin on mun mielestä parempi joukkue selkeästi kuin viime vuonna. Se on nopeampi joukkue kuin viime vuonna ja sitten saatu just kokemusta etenkin näille tärkeille paikoille, eli maalivahti ja sitten Matan tulon myötä tuon keskuspuolustukseen kokemusta. Matan ohella ulkomaalaisväriä edustaa kaksikko Feyenoordin riveistä. Patrick Kent ja lyhyempi Anselo Sintje muodostavat Kupsin keskikentän rungon. Kumpikin pelasi viime kaudella Feyenoordin kakkosjoukkueessa ja kaksikon todellinen iskukyky selviääkin vasta kauden mittaan. Etenkin kun pelattiin Nurmella tuolla Hollannin leirillä, niin erittäin niin positiiviset. Että aika pojat ei iällä 20- ja 21-vuotiaita, mutta he on, niin kuin, on selkeitä vahvistuksia tähän meidän joukkueeseen. Se ei ole monta enää. Kokemusta Kupsissa edustaa maalisulle Jatsista palannut Jyrki Rovio. Räväkkä maalivahti on varmasti joukkueen kulmakiviä pitkässä sarjassa. Viime kaudella varsinaisen debyytin ykköseen tehnyt Nielsen kasvatti Jani Hartikainen uhkuu myös pelihaluja. Heviksi ristitty Hartikainen on myös Pekosen puolustuksen luottopelaaja. Joka on löytänyt yhteinen sävel uuden keskustopparin Rudolf Matan kanssa. Joo, kyllä tässä on pari matsia pelattu jo yhdessä, että hyvin yhteistyö pelaa koko alakerran kanssa. Minkälaiset ovat omat tavoitteet tällä kaudella? No tosiaan saisi peliaikaa ja semmoisena pähkinänä voisi sanoa liikamaali. Kupsin budjetti alkavalle kaudelle on 5 miljoonaa luokkaa. Vaikka joukkue ei ole päässyt harjoittelemaan Nurmelle, se saattaa olla liigan todellinen yllättäjä. Nyt ihan ensimmäisen kierroksen kyllä me lähdetään sitten, että me ollaan tyytyväisiä, niin lähdetään siitä, että meille ei tehdä maalia Turussa, että se on meidän lähtökohta.